Joo. Pikkusen olisi vielä savottaa jäljelle. Täällä on tuota niin tuulen kaatoja ollaan tällä oteet siivottu ja täällä oli, mitähän monta näitä oli? Näitä 1, 2, 3, 4 koivua, kun tässä oli. Ja sitten noita kuusia vissiin 4, 5 kappaletta. Kaikkiaan. Hyvää lihaskuntoa tulee. Tää piti ottaakin ihan jumpan kannalta. Saapi tota piettyä tota lihaskuntoa yllä. Nää menee tuohon asiakkaalle poltettavaksi, polttopuiksi. On tuo mökki tuossa ja siinä on, saa sitten lämmitellä tuota. Tähän on tullut aukko tähän. Hakattu, anteeksi kun tää nyt heilu. Tähän on hakattu aukko. Tulee toiselle puolelle tähän ja nyt se sitten tuo tuuli on käynyt tähän niin mukavasti, että alkanut käymään tuolta, että tästä on nyt sitten näitä puita kaatuillut. Siellä meidän pomokin pääsi hommiin. Se lähti kahtomaan, että näyttämään vähän mallia, että miten sitä oikeasti sitä työtä tehdään. Noin. Siellä menee pölkkyvää kyytti. Joo, tosiaan ei ole kyllä jo yksi olemaan täällä, että en tiedä mikä on tänä vuonna, mutta hyttysiä on ihan kohtalaisen paljon. Kaipa me ollaan se ansaittu, että tää vuosi on tämmönen. Tässä on näköjään just nauhoituskin on ollut tuo hakkuu. On jäänyt tähän sitten tämä laita. Ihme, että tässä on kuitenkin tämmönen lyhyt kaistale, mistä näitä on sitten mennyt. Ei oo ihan kaikki. Pyyhkässy. Semmonen pikku jumppa vielä ois. Saadaan nuo mätettyä kyytiin, niin päästään sitten saunomaan. No niin. Ei muuta kuin huomenta päivää vuotoa siis. En minä ole teitä hylännyt, vaikka tässä nyt on videon päivitystä eli ollutkin vähän pitkä, mutta tuota, on niin mahdottomasti kaikennäköistä jumppaa ja touhua, että et sä joudu nyt videoita oikein editoimaan. Matskua on ihan mahdottomasti, mutta ne jääpi tonne kovaan levyyn. No joo, tästähän se lähti tämän savotta liikkeelle tien laijasta. Ja tosiaan siellä oli tuota niin tuuli kaatanut näitä puita ja ne piti saada sitten tuonne pihaan vietyä. Ja näistä nyt ei, tässä oli osa jo semmosiakin, mitkä oli vissiin, ainakin tuossa muutama koivu oli jo niin kuin, olisiko ollut viime syksyisiä. Muutama on tässä nyt näitä. Nämä kuusit ja muutama koivu, mitkä oli sitten tänä vuonna kaatuneita ja siinä oli tuo tiekin poikki jo. Niin. Mutta nämä ei mennyt myyntipuuksi, kun heillä on tuossa saunamökki vielä ja tuo pihamökki siinä, niin tuota puuta menee kyllä aika paljon. Menivät polttopuiksi sitten. No vähän hankala asento tehdä, toki oli. Ei ihan kuvakulma näytä, mutta oli aika ylhäällä tämä, kun on tuohon kiven päälle kaatunut. Välillä on vähän hankale. Joo, silloin oli kansan lämmin päivä. Ei ihan tämmöistä 30, mitä nyt on ollut tässä nämä muutamat päivät, mutta ei paljon puuttunutkaan. Tietysti tuolla metässä, metän keskellä, niin siellä pystyy nyt vielä tekemäänkin vähän kovemmassakin lämpötiloissa. Mutta nuo pihapuuhommat kyllä. Kaupunkialueella asfalttipaikoilla ja betonin paikoilla, niin kyllä ne on kyllä näillä keleillä, niin ne on kyllä kuumia hommia. Se tuntuu, että siellä ei ilmanvaihdu ensinkään ja paljon kun on asfalttia, niin se oikein jääpi siihen kytemään se lämpö, niin se on kyllä hikistä hommaa. Mutta oli se tuokin lämmintä ja hyttysiä oli
ihan kohtalaisen paljon, mutta se on jännä, että tuo saha kun on käynnissä, niin silloin niitä ei siinä ole. Et en tiedä, onko siinä... Sillä voisi joku viisas nyt, minä kun olen tämmöinen tyhmä, niin en tiedä, mutta epäilen, että tuossa on tuossa pakokaasussa kyllä jotakin. Jotakin semmosia aineita, että ne hyttyset ei viihy. Olisiko sitten joku, mikä siinä on? Ei siinä häkää ole, vaan mitä siinä on tuossa pakokaasussa? Joo, sillä on. Pomo lähti valvomaan, että mitä se ukko oikein siellä touhuaa, tekeekö se edes töitä. Tää on se hyvä päästä välillä tutustumaan tähän fyysisen puolen työhönkin, että ei se aina niin juhlaa oo. Jaksaako? Ei pitempiä. Joo, kyllä se hyvin jaksaa. Hyvin jaksaa, joo. Aikanaan tehtiin yhdessä mehtähommia, niin oli melkoinen hevonen vetämään noita pölökkyjä. Joo, tosiaan ei oo... Ei oo nyt kone... tai koneita tähän hommaan, kun tämmösiä tulee niin yllättävän vähän, että ei ole sen takia kehannut käydä kalustoa hankkimaan. Jos näitä nyt on tämmöstä savottaa yksi vaikka 3 vuoteen tai 4 vuoteen, niin on vähän kallista seisottaa 20-30 000 koneita tuolla pihalla. Minä olen sitten ulkoistanut näitä ajohommia muilla. Tää oli tuolla Jaalamsuunilla Siikavan kylillä ja nyt ei sieltä kyllä valitettavasti ollut ketään tuttua yhteistyökumppania, joka olisi voinut tulla sitten tuosta nuo ajamaan. Ajamaan nuo puut sitten pihaan. Joten nämä piti nyt tällä tavalla vanhan kansan menetelmällä niin käsi pelissä tuolta ottaa mehästä pois. Se on tuo hankala, kun tuossa on kaatuu nuo puut, niin ne pöllähtää aina tuohon penkkaan, niin kuin tuossakin, niin voi hyvä tavata, että siinä on sitä multaa ja hiekkaa ja kiviä vaikka joka paikassa. Että se on äkkiä tuo keitty tylsyy kyllä. Tämä hyvin kaahto, mihin saa, kun ne jotenkin lentää nuo kivetkin siihen pölkyn päälle. Se on kyllä. Ei kehto ihan jatkuvasti viilata ja alkaa niin vaihtamaan kettinkin. Niin tässäkin huomaa jo, että alkaa niinku tylsymään tuo mahdottoman nopeasti. Niinku tuossa se on kiveä on ja niinku vetää se tuohon kynnen kokoiseen kiveenkin, niin ai että se on mukaan. Noin. Siinä sitä on nyt päkäli. Kuka vaan ne hakis pois. Ei ollut halukkaita. Tässä sitä olisi kuntosalia. Kuntosalia kelle vaan. Minä voisin oikeastaan ottaa tänne innokkaita. Tuo on nyt nuo kuntosalitkin tahtoo olla kiinni, niin tänne voi tänne mehtään kyllä tulla mättämätön. Sanotaan vaikka semmonen... Olisiko 5? No sanotaan vaikka 20 päivä, niin jos maksatte, niin tässä on kyllä oiva kuntosali, että löytyy monen tyyppistä hommaa. Ei lopu kesken ja painot saa vaihdella, minä voin sahata tuosta sitten sopivan mittaista pätkeä, jos tuntuu, että on liian köykästä tai liian painavaa, niin kyllä saa painot tehtyä sen mukaan, kun jokaisella on voimia. Ei muuta kuin pistäkee vaan kommenttia, milloin olisitte tulossa, niin minä koitan ehtiä sopivaa työmaata. Niin. Ja mun mielestä se on aika halpa hinta, että jos 20 päivä on tuo lipuhinta, niin sillä saa kyllä itse aika uupeloksi. Että. Eikä tämmöistä sitten tuolla kaupunkipunttisalilla pääse tekemäänkään. Joo, pitääkin alkaa mainostamaan tämmöistä
palvelua. Se on tämä 3 lastia, koska me nyt sitten kaiken kaikkiaan haettiin. Ne oli aika täynnä nuo. Ehkä jos olisi tuonne maantille männyt, niin olisi voinut tuota poliisilta sanoa, että kuulepas ukkeli, että nyt on tullut vähän tässä ylilastia. Mutta tuo nyt oli tuommoinen jo tuo tavallaan tuo talolle johtava tie, niin se ei. Siinä saapi ehkä vähän pienellä ylilastillakin ajia. Niin tuota tässä meni semmonen 4 tuntia. Tässä hommassa kaiken kaikkiaan. Eli tuo teko ja sitten niin sanottu ajotunut piha. Ja kuutiota lähti nyt ehkä semmonen, paljonhan tosta nyt olisi lähtenyt. Olisiko 4-5 kiintoa aina tuossa 5 kiinnon luokkoa voisi olla tuossa yhdessä lastissa. Nämähän oli kohtalaisen köykäisiä nämä kuuset. Nämä nyt ei niin paino, mutta nuo koivut oli kyllä aika painavia. Siinä sitä läskiä joutui polttamaan, että kyytiin niitä sai. Mut kyllä se vaan käspelissäkin menee, kun ei muuta vaihtoehtoa oo. On ne ollut aikanaan kovia jätkiä nuo tukkimiehet, kun ne on ollut tuolla Savotassa käspelissä. Kasanneet ne puut sinne ja hevosmiehet ajaneet ne sieltä pois. Ja päivä oltu mehässä ja illat sitten pötkötelty tukkikämpille. Ei. Ei olisi meikäläistä kyllä siihen hommaan. Mutta tietysti kyllähän siellä ammattitauteja sitten tulikin ukkoloille. Kyllähän me nyt ehkä vähän helpommalla nykypäivänä päästään. On se kiva välillä tälle ihteensä niin vähän kiduttajia. Kyllä se sitten tullut hyvä olo, kun on vähän taas ponnistellut sen tavoitteen eteen. Niin ne sanoo nuo filosofit, että vaikka minkälainen on se palkinto, että jos sen liian helpolla saa, niin se ei oikein sit loppujen lopuksi tunnukaan miltä. Tai sen vaikutus hupenee aika nopeasti. Mutta mitä enemmän siihen on nähnyt vaivaa sen saavutuksen eteen, niin sen enemmän sitä pitempään sitä osaa nauttia. Niin se kyllä tahtoo olla. Kyllä minä muistan kans penskana, niin ei kun ei oikein mitään ollut. Ja sit jos jonkun jutun sai, niin se oli iso juttu. Ja sitä pitkään nautittiin. Ja nykyisin tahtoo olla nykyajan lapsilla, niin kaikki saadaan niin helpolla, että sitä kampetta ja kyöhnää on tuolla hyllyt täynnä. Ja se on 1-2 päivää, niin sen jälkeen se unohtuu. Saadaan halutaan kinultaa uusi juttu. Noin, sitten ei muuta kuin auto liikkeelle ja pomo hyppäskin tuonne näköjään jousille kyytiä ottamaan. Siitä pienempää nelikkovaa päälle. Tuo on kyllä kätevä tuo sähköinen valintalukko ja mitä kaikkea se nyt onkaan. Olisikohan tuossa nyt ollut se. Siinä voi olla aika lähellä jonkun 3,5 tonnin kokonaispaino. Tuossakin tuommoinen heinikko piha. Niin aika mukavasti menee, ei kyllä paljon sutia lyö. Siinä on tuo halakoma kone näkyy asiakkaalla, että ne sillä sitten halakoo nämä puut. Joo, se on vähän liian pitkä.
tässä on sitten jo nämä koivut. Näitä jos mä ette saa huomaa tällaisia tuulenkaatoja ja muita, niin näissä kannattaa hyvin katsoa, että mihinkä suuntaan on jännittyneen. Se on panningillä johonkin suuntaan, kun lähdet sahaamaan ja etenkin vähän väsyksissä ja pitää nopeasti päästä kotiin lähtemään ja muuta, niin saattaa pikävä vahinko. Vahinko sit, kun se yhtäkkiä ponnaa. Tääkin on... Nyt jos tuolta ottais tuolta ihan tyvestä tuon pois, niin todennäköisesti tuo nousis koko puu pystyyn, loppupuu pystyyn, mutta nyt se ei jaksa enää tälleen hiljalleen. Hiljalleen, kun sitä ottaa pätkän tuolta, niin ei välttämättä sitten nousta. Tässä ne näyttää niin mahdottoman jotenkin pieniltä ja ohkaisilta nuo puut, mutta kyllä ne... Olisiko se väsymys sitten tehnyt, en tiedä, mutta kyllä ne tuolla... Me tässä kun niitä katsoo, että voi vitsiä, että nääkin on nyt niin paksuja nää puut. Mut kyllä se tuommoinen 20-senttinenkin, 25-senttinen pölkky, niin... Kyllä se alkaa tuo koivukin painamaan. Paljonhan nuo olisi ollut tyveillä. Olisiko ne ollut 30 senttiä? Noin. Sitten onkin jo tuossa pihassa ja tässä tosiaan sitten kun saatiin tuonne pihaan, niin sieltä pyysivät, että saadaan ne semmoiseen mittaan, että hyö saa niitä nosteltua tuohon koneen kyytiin. Niin piti sitten vielä ottaa tuosta sillä tavalla, että lähtee se 2 klapimittaa vielä vähintään yhdestä pölkystä. Tuo on aika paljon nopeampi sitten saada ne pitkänä tänne, tai pitempänä tänne pihaan, ja tässä sitten saa tänne pölökyyksi. Noin. Ja on kyllä ollut tukalan kuumaa kyllä väliin. Ei pitäisi valittaa, kun on tullut valitettava, kun on kylmää ja on vessaa, että ja on vaikka miten huonoa keliä. Ja aina valittaa, että ei hitto, kun tulisi. Olisi mukavampi tehdä, kun on lämmin. Ei se haittaa, kun on lämmin. Ja juo vaan nestettä. Mutta kyllä se nyt taas, kun tää tuli näin äkisti, niin nämä 30 helteet, niin on se kyllä vähän... Työkelinä loppujen lopuksi tommonen 30 astetta ja pilvetön taivas, niin on se vähän kovaa kyllä. Tietysti kyllä sitä tekee, kun paljon nesteyttä jo tauottaa, mutta... Mut. On se lämmin. Lämmin keli, ei mahan mitään. Sahatkin käypi aika kuumana, jos käy ukko, niin käypi konneekin. Ja se onkin kyllä, muistakeehan sitten, kun näillä keleillä jos polttopuita sahailette, niin elkeen sammuttaa niitä vehkeitä heti, kun lopetatte. Että kannattaa antaa sen jäähtyä tyhjäkäynnillä sitten siinä jonkun aikaa. Se on kyllä koneelle kova homma, jos sen huuattaa ihan tuli kuumaksi ja sitten saman tien sammuttaa. Ja on semmoisessa autossakin, ei takulla ahtimet tykkää, jos ajetaan tuolla kuumaksi ja saman tien kun tullaan pihaan, niin lyydään seis.
Ja kyllä jonkunnäköinen jäähdytyskäyttö on sekä koneille että miehille niin hyväksi. Kyllä siinä aika monen kasa ennen kuin nuokin on pilikkeinä, niin tulee. Joo, pomo lähti jo. Katsotaan, ei tästä tule mitään. Joo, siellä oli minä. Oksa. Oksa kiinni. Henkeä et oo kyllä käynyt. Tahoo ennen hakee. Mikä tuo tuollekin? Ja siinä. Mites minä nyt on oikein näitä? Näin minä on niitä näköjään saa. En kehto käydä kantamaan. Tää olikin lyhyt. Tää on ihan, näyttää jo kuivat. Nää on köykäsiä. Onkin näin köykäsiä. Kyllä ne siitä vaan hiljalle liikkuu, kun nostajaksi. 10 minuutissa on jo kaikki tuossa. Aluksi vaan tuntuu niin epätoivoista. Lähtee niitä mun juomaan. Hölmöläisten homma. Se on tota... Lähestyvää sulkavaa soutua. Joo, minä olen lupautunut lähtemään hölmöyksissäni, niin sulkavaa soutua. En tiedä mitä siitäkin tulee. Ei ole tuota soututunteja kyllä tälle vuodelle paljoltakaan. Olisiko niitä 6 kappaletta ja nyt eletään kuitenkin jo kesäkuun puolta väli vähän yli. Kyllä aikana olen aikana. Ennen sulukava soutuja. Melkein 100 000. Mut ei silloin tämmöstä hölmöläisten hommaa tehtykään. Silloin käytiin soutamassa ja nostettiin jalat seinälle. Uilailtiin loppupäin. Ei hitto. Joo, kyllä sitä mahtaa tulla ikimuistainen pätkä, kun 2 tunnin kohdalla on takapuoli niin jumissa, että itkettä. Niin minä ainakaan mikään kovin kummonen vahvistus on. Itsepähän pyysin. Hollolan miehet. Kohta ne on kaikki saakin yhdessä näin. Mahoitu keko. Joo, niillä on tota asiakkaana tullut
Onko se palaksin kone, kun katkaisee ja halakoo? Sillä tavalla sopivan pieniksi, että hyö jaksaa sitten nostaa siihen koneen päälle. Näitä joutuu vielä vähän pätkiä. Nuo oli niin multaisia, kun on ollut tuolla maata vasten. Menisikö nää ihan tälleen päin? On ne tasainen tuo maa. Saattais olla nyt. Siinä on just kanto. Just kanto siinä. Ei oo ihan niin paljon. Nostelemaan. On tästäkin kuitenkin hakattu, kun siinä on noita kantoja. Koneellahan sitten otettu. Milloin lie? Tässä on ihan selvästi ollut ajovää. Noin, sillehän se kävi tuo homma. Joo, minä hölmöksessä menin luppautumaan, että lähden tuota niin soutamaan. Ja ei hitsiläinen, ei tässä ole joutanut kyllä vesillä käymään ensinkään. On kyllä ihan ennätyksellisen vähän tuota soututunteja tullut, mutta ei voi mitään, kun ei ole aikaa, niin... No tuossa näkyy sun paksuudet, että ei nuo sakset taho yltää kiinni, että on se nyt kuitenkin aika paksuja sit nuo. Joo, tosiaan aikaisempina vuosina on tullut tuota soutuvakki tehtyä jonkun, mitähän sitä nyt olisi huippuvuosina, avovesisoutuvakki tullut melkein 100 tuntia ennen sulkavaa soutuja. Ja se on tuossa heinäkuun toinen viikonloppu on aina ollut nuo soudut. Niin kyllä sitä on tietysti, miten nyt on annonut vuodet on ollut, että joskus maaliskuun puolella on päässyt jo joskus vesille ja miten jäätilanteet on sallin. Mutta ei ole tänä vuonna. Silloin oltiin 2010 vuonna, niin silloin oltiin kovassa kunnossa kyllä. Tuli kisoja paljon alle ja soutu kulki hyvin. Silloin oli sulkavasouvuissa, meillä oli tuon pomon kanssa vejeltiin kaksikkova. Eihän se tietysti, kun on niin hyvä keulakone siellä, niin eihän meikäläinen joutunut edes paljon soutelemaan. Niin silloin oli silloin hyvin lähellä, että oltaisiin se alle 5 tuntia souvettu. Minä katsoin aamulla, että minkälaista keliä se oikein meille povaa tuo Pekka Pouta. Ja niin, ja siinä kävi, että se oli aluksi oli etelätuulta ja sitten puolen päivän aikaa se kääntyi pohjoistuuleksi ja mä ajattelin, että no ei tää voi pitää paikkansa, että ne on vaan sääennustuksia ja kyllä se vaan niin piti. No tämä johti sitten sen, että noin 58 kilsan kilpailusta noin 40 kilsaa, ehkä vähän päällekin 45, niin oli sitten vastatuulta. Ja minun mielestä se on vähän ilkeämpi homma. Tuossa vaikka ollut puolet ja puolet, se nyt on vielä hyväksyttävää, mutta kyllä se tolle isommassa suhteessa tuo vastatuuli, niin se on kyllä vähän ilkeä. Mutta meillä oli silloin kyllä tosi kova lyönti päällä. Me oltiin siinä 40 kohdalla Oulusalamessa, niin meillä oli vielä 11,4 keskivauhti.
Ja siihen oltiin mätetty sitten vastatuulta jo aika kivasti, että se olisi ollut mukava lähteä liputtelemaan se loppupätkä myötäseen, mutta ei vaan ollut, niin ei ollut. Silloin ei ollut sääjumalat puolella. Niitä on kivaa sitten tälleen yli 10 vuotta jälkeenpäin jossitella, että silloin oli hyvässä kunnossa, olisi ollut kova aika, mutta ei. Olisiko se mennyt silloin johonkin niihin vakiomittoihin 5 tunnin ja 10 minuutin pintaan siltikin. Mutta tänä vuonna on tämä vuosi ja silloin oli silloin. Nyt hankitaan kuntoa tällä tavalla hölmöilemällä tällä mehässä ja auttamassa asiakkaita. Joo, tää Savotta, tää onkin se viimeinen lasti ja tästä sitten saattiin jo nää pienemmiksi, kun tässä oli niitä paksumpia pätkiä, niin valmiiksi tässä ennen kuin nostelee kyytiin, niin sain sitten tuolla pihassa vaan heitellä sitten kyytiin tai pois. Olisin voinut tommosenakin pätkänä tuolta metästä, mutta olisi ollut taas aika monen homma tuolta yksitellen nuo pienet pätkät. Tai ainakin aika paljon hittaampi. Noniin, tämä lähestyy tämän videon loppuaan. Viimeinen lasti tulee pihaan ja siihenpä meillä taas akut sitten loppukin. Tuosta nyt ollaan sieltä vaihtoakkujen mukaan. Noin se sieltä nousee. Ja kyllähän siinä painova on, niin kuin kuvasta näkyy. Kyllä. Mutta ei mitään. Kiitoksia tämän videon katselusta ja pistäkää kommenttia tulemaan ja kanava tilaukseen, jos ei vielä ole, niin jatketaan tästä. Kiitoksia ja näkemiin.